No niin, taas tuttuun tapaan tiistai-illan Bianchi-kappi. Tää on Järvenpään pyöräilijöiden Jokelan seudun tutun kierroksen lähtö elokuussa 2021. Ilta on hiukan kolea, mutta keli on onneksi kuiva. Matka on 2 kierrosta, noin 43 kilometriä. Tämä kuva on lähdöstä, jossa ajaa kategoriat 3 ja 4 ja harrastajaluokka. Naisia ei nyt viivalla näkynyt. Lähtöön on aikaa 3 minuuttia. Ja tämä on takakameran kuvaa. Ja pumppasin renkaat 6,5 baariin ennen kuin kävin parinkympin lämmittelylenkillä tuossa äsken. Ja kun laitoin kameraa päälle, niin huomasin, että hei, eturengas näyttää ja tuntuu löysältä. Ja on vähän ilma vajunut. Ja ei muuta kuin 2 minuuttia lähtöön, niin huutelemaan pumppua. Ja löytyhän se pumppu onneksi. No, tossa kun tuli tää viime hetken härdelli, niin sitten mä mokasin videoinnin kanssa. Eli tämän takakameran mä olin just ehtinyt laittaa päälle ja sitten tuli tää rengassoppa. Ja kyllä mä painoin sitä etukamerankin nappia, mutta ehkä liian hätäisesti, koska ei se ollut tallentanut sitten yhtään mitään missään vaiheessa. Joten niin kuin tavallinen kisavideo ei tällä kertaa tuu, mutta sitten mä ajattelin, että no käytetään hyväksi tätä takakameran kuvaa ja no mä puhun tähän päälle muutamia ajatuksia, otan tuolta 2 klippiä sieltä täältä. Ja ajatuksia tuosta kisasta ja taktiikasta ja heikkouksista ja vahvuuksista ja mitä siinä sitten tulee vastaan. Tämä saattoajo on tosi lyhyt, eli tuosta lähtöpaikalta suurin piirtein kilometri tähän risteykseen, josta sitten lähtee varsinainen kierros. Ja kierros on tosiaan noin 20 pituudeltaan pikkusen yli taitaa olla. Ja muuten tosi tasainen, mutta heti tuossa kierroksen alussa on sitten se Nummisten tien mäki tai semmoinen pienten kumpuilevien mäkien sarja, että olisiko siinä 50-60 metriä yhteensä nousua, ei sen enempää, mutta siinä on sitten 200 metrin semmoinen jyrkempi pätkä, jossa tämmöiset mun kaltaiset heikompivoimaiset tai sitten painavammat kuskit niin kärsii ihan kunnialla ennen maaliviivakohtaa. Ja sitten se kiertää tonne kohti halkiaa ja tulee takaisin varsin tasasta tietä. Tuuli on aika olematon, ihan pikkusen tuolta koillisesta, että et hiukan on niin kuin tuossa Nummisten tiellä mennessä ihan snadisti vastaasta, mutta ei mitään merkittävää, että olosuhteet on ihan loistavat. Tässä ton ekan mäen loppua, kamerassahan sen ei juuri miltään näytä, ja tässä tullaan just ton maaliviivan yli. Ja vaikka se mäki ei kuvassa näytä nyt just miltään, niin kannattaa kiinnittää huomio pyöräilijöiden kroppaan ja varsinkin seuraavalla kierroksella ihmisten ilmeisiin, että miltä se näyttää. No niin, tästä alkaa taas siedettävä osuus eteenpäin. Tuomas, joka tuossa kuvassa näkyy CCH-IH:n ajoasussa, niin kyseli tuossa vaiheessa, että onko tämä kovakin vauhti. Tämä on tämmöinen yleinen kysymys. Ja Tuomas, no joo, tämä keskivauhti varmaan kategoria 3:lle. Tuomas tarkoitti tosissaan, että hei, mitä vauhtia mennään, millä tehoilla. Kun tietysti Tuomaksella on ollut kaikenlaista muuta järjestettävää ja muita duuneja, niin tai ihan duuneja, niin ei ollut hajua, että mikä on vauhti. Tuossa mennään 42 kilsaa tunnissa ja mulla on muutama selkä edessäni, eli porukan keskellä, niin mulla ei ole vatit kuin 130-170 taisi olla näillä kohdilla. Eli aika kevyellä pääsee kyllä tämmöisellä tasaisella tiellä, kun ei ole siellä tuulta halkomassa. Aika vähän oli irtiottoyrityksiä, ainakaan mitään semmoisia isompia. Tässä niin kuin oikeassa reunassa näkyy, niin muutama kundi lähtee ja ollaan Nummisten tien loppuvaiheessa ja tulee kohta alamäkeä ennen Halkian tien risteestä, missä käännytään oikealle, niin
tuumasivat varmaan, että jos tässä pääsisi pikkusen irti ja risteyksestä hyvällä vauhdilla ulos, niin saattaisi saada jotain eroa. Mä lähden siinä suht nopsaan niiden perään, niin kuin näkyy. Ikävä kyllä tosiaan etukamera ei ole, mutta tästäkin voi päätellä, että katsoo kadenssia tuossa ja eroja syntyy ja jono pitenee, niin tässä oli semmoinen eka vaihe, että jos ei mennäkään ihan yhtenä ryhmänä maaliin, mikä sitten lopulta toteutui, mutta muutama tämmöinen pieni kiinniajo tässä oli. Risteykset on sillä lailla hyviä paikkoja, että on helppo ajolinjan siitä kärsimättä niin vilkaista taakse, että miltä tilanne näyttää, kuinka yhtenäinen jengi on siellä ja minkälaisilla ilmeillä ja kehonkielillä siellä keskustellaan. Ja tästäkin pystyy päättelemään ja näkemään, että reilu 30 kuskia oli tässäkin lähdössä ja on tuolla ehkä paikalla 6 tai jotain siihen suuntaan. Itse asiassa mä huomaan, että mulla meni noin tiennimet väärin. Tuolta Nummisten tieltähän tullaan Mäntsälän tielle ja edellinen kääntymä oli siis Mäntsälän tielle, Mäntsälän ja Pornaisten välillä, ja nyt me käännytään Halkian tielle. Eli nyt ollaan menossa sitten takaisin tuonne lounaaseen kohti Järvenpään suuntaa. Ja tässä ehkä jossain vaiheessa kävi niin, että ei ollut ihan kunnolla vauhtia ja tuntui, että otetaan vähän lisää. Ei ollut tarkoitus mitenkään erikseen lähteä irti porukasta, ja ehkä vähäinen kisakokemus näkyy siinä, että tuli niin kuin irtaannuttua ihan turhaan ja siitä ei ollut varsinaista hyötyä muuta kuin, että sai vähän voimia kulutettua itseltä ja miksei muillekin. Tuossa on pieni kuvakaappaus vielä Stravasta näiltä tienoilta, että minkälaisilla tehoilla suurin piirtein mentiin. No niin, tässä käännetään kautta oikealle ja eka kierros alkaa olla taputeltu. Ja toka kierros lähtee ja tiesin tai arvasin, että tässä kohdassa, niin kun tullaan näihin mäkiin tokaa kertaa, niin tulee irtiottoyrityksiä ja vaikka niitä tulisi, niin tehot nousee sen verran. Ja itse kun on heikko mäennousija, niin tulee tiputtua. Niin, ei auttanut muu kuin mennä hyvissä ajoin kärkeen. Tuossa tulee pieni tuommoinen painanne silta ojan yli ja tai mikä lie pieni joki, niin ajattelin, että sen jälkeen kun alkaa nousu loiva osuus, niin ollaan kärjessä. Ja sillä tavalla saa sitten vähän varaa valua porukassa alaspäin ja toivoo, että se riittää, että ei putoa porukasta. Ja aika hyvin näkyy, että tässä jo on niin kuin totisempaa pyöritystä jengillä ja pikkuhiljaa käy niin, että kummasti näyttää siltä, että porukka menee ohi ja ohi ja ohi ja mäki jatkuu. Jokseenkin kaikki on jo menneet. Jumalista, nyt tää tulee olemaan kyllä vaikea pysyä porukassa. Tämä oli viivan jälkeen. Niin tulee pienen pieni painanne ja sitten itse asiassa toi mäki jatkuu, että siinä tulee toinen vielä semmoinen lyhyempi, mutta yhtä lailla jyrkkä, että jos tässä on jo ihan hapoilla, niin on vaikea sitten ajatella, että no kirinpä kiinni. Että onneksi tuossa oli mun edessä oli
toinenkin kuski ja näköjään takanakin vielä kolmas, että meitä oli muutama siinä ja mä sain sitten hetken aikaa tuossa toisen selästä apua ja pystyt tiputtamaan sykkeitä sen verran, että sitten kimpassa saatiin porukka loppujen lopuksi kiinni. Jokaisella on tietysti oma raja, mikä pitää löytää, mutta ehdottomasti kannattaa kyllä kaivaa syvältä ja kaivaa kaikki energiat tällaisessa vaiheessa. Että jos meinaa porukasta tippua ja löytyy yhtään millä vielä kirjaa, niin kun saa kiinni, niin kyllähän se helpottaa sitten ihan huikeasti taas eteenpäin meno sen jälkeen. Että tässä kun päästiin sitten jengiin, loppujen lopuksi siinä meni 2 kilsaa ennen kuin oli päässyt jengiin niin, että sykkeetkin oli tasottunut ja oli taas niin sanotusti normaali tilanne. Niin sitten seuraavat kilometrit olikin helppoja, kun oli päässyt tuohon porukkaan ja pystyi ajamaan sen keskellä. No niin, palataan taas ruudun ääreen. Mainiota, että koira osasi ilmoittaa, että nyt olisi kyllä korkea aika käydä ulkona, vaikka siellä sataa ja vihmoa tosi tiukasti. Tänään olisi ollut hirveä keli. Ajaa, eilen oli parempi. Sitten oikeastaan ei siinä niin ennen loppumäkeä tapahtunut muuta kuin, että ajettiin sitä samaa tasasta reipasta. Aika tasan 40 keskarillahan toi kisa meni. Ja mikään talli ei niin kuin erikseen hallinnut. IBD pikkusen yritti välillä, että olisiko niillä jotain kimppataktiikkaa, mutta ei siitäkään oikein tullut mitään. Ja muuten se meni aika siististi ja sujuvasti, että ei kaatoja, ei kasoja, kolareita ja ei ollut kai kuin yksi tekninen keskeytys. No, kaiken lisäksi tämä takakamera, niin jostain syystä se ei ole tallentanut yhtä pätkää tuonne muistikortille, eli just maalin tulopätkää. Et yhtäkkiä me ollaankin nyt tässä tilanteessa, että ollaan tultu maaliin. Melkein kaikki oli samassa kimpassa, että varmaan 30 kuskia oli niin kuin samassa ryhmässä tuli tuonne Maalimäen laelle, ja itse olin aika tasan siellä puolivälissä, ja olen oikeastaan tyytyväinen. Vähän mä kuvittelin, että hei, nyt meni huonosti, että miten mä en niin kuin enempää saanut tehoja irti. Mutta sitten jos katsoo näistä Strava-lukemista, vaikka tästä Power Curveista, niin en mä nyt ole oikeastaan sen paremmin ajanut tänä vuonna muutenkaan. Että tuossa niin kuin 1,5 minuutin kohdalla tuossa käyrässä näkyy, että hei, oikeastaan tässä olikin vuoden tehokkain minuutti 40 sekkaa, mutta muilta osin niin ihan mukin menevä mallikas ajo. Mä olin pelännyt vähän sitä, että mä viime viikolla ehkä lepäsin liian vähän. En mä hirveän paljon ajanut ja pyöräilyllä itteni väsyttänyt, mutta kaikki se muu pihalla tehty raskas työ ynnä muun tämän tyyppinen, niin se sitten kumuloitu sen verran, että vähän epäilin jo tänne järvenpäähän lähtiessä, että nyt jää kyllä kisa kesken, että oli reidessä semmoisia vihlasuja. Mutta hyvinhän toi lopulta tuli sitten, että oli kiva kisa ja kiitos järvenpään pyöräilijälle.